Niin, morjesta. Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon kuule täällä Kokemäellä tällä hetkellä käymässä ja tänne on asennettu Daikinin ilovesilämpöpumppu tuossa muutama viikko takaperin. Niin kurkataanpa vähän, miten tää pumppu asennettiin ja miksi tää asennettiin tuonne öljylämmityksen rinnalle. Täällä on asennettu tää Daikinin 3R MT ilovesilämpöpumppu. Täällä on asiakasvalla tämmöisen betonialustan tuohon alle ja routa eristi sen kaiken kaikkiaan. Ja täällähän on siististi vedetty kondisveden viemäriin tuonne talon sisäpuolelle. Viemäriin ja kylmäputkivedot ja sähköt menee tuolta takaa siististi. Niin. Tosiaan tässä on vanhempi talo kyseessä. Tässä on lämmitettävää pinta-alaa on 150 paikkeilla kaiken kaikkiaan. Täällä on 3 kerroksessa lämmitettävää ja tosiaan tässä on öljylämmitys. Talossa ja öljylämmitys tänne edelleenkin niin kuin jää. Ja tosiaan öljylämmitysasukas ei halunnut lähteä luopumaan, vaan halusi tehdä sillä lailla, että ilovesilämpöpumpulla lämmitetään niin pitkälle, kun lämpöä riittää. Ja sitten öljyllä lämmitetään sitten loput kovimmilla talvipakkaset, että pystytään leikkaamaan niitä isompia sähkövastukulutuksia pois tätä kautta. Sieltähän pumppu justiin hörähti käyntiin. Eli nythän on ollut viimeisen vuoden aikana iso trendi semmoinen, että öljylämmitys jää edelleen niin kuin taloon ja nyt ilovesilämpöpumppu asennetaan niin kokonaisuudessa täysjärjestelmänä öljylämmityksen rinnalle. Eli nyt tässäkin tapauksessa pystytään käyttämään niin öljyä kuin ilovesilämpöpumppua kodin lämmityksessä sekä käyttöiden lämmityksessä yhtä lailla. Eli nyt tällä hetkellä ilovesilämpöpumppu hoitaa koko kiinteistön lämmitystä ja käyttövettä ja sitten kun haluaa laittaa öljyn päälle, niin silloin öljy hoitaa koko kiinteistön käyttövettä sekä lämmitystä. Mennään kurkkaan se tuonne talon sisäpuolelle kellariin, että miten tuo pumppu saatiin noin nätisti oikein asennettua. Eli tosiaan nyt ollaan tää kellaritilassa ja tosiaan ulkoyksikkö näkyy tuolta seinän tuolla puolen ja tuolta näkyy kondisveden viemäröinti menee tuolta tonne viemäriputkistoon sisälle. Ja tosiaan tässä on nyt sisäyksikkö ja tässä on sillä, että puskurivaraaja näkyy tuolla sisäyksikön takana, jotenka saatiin kaikki tällä kompaktisti mahtumaan ja pyykkitorni jäi sitten kivasti tuohon niin oikealle puolelle. No, tässä on kytketty sillä lailla homma, että täällähän löytyy tää öljykattila. Tänne tuolta valoa päälle, niin tosiaan täältä löytyy tää öljykattila. Ja tosiaan nyt on kytketty sillä lailla, että tässä kodissa pystytään käyttämään öljyä tai ilovesilämpöpumppua koko kodin lämmitykseen tai käyttöveden lämmitykseen. No niin, tässä on pumppuostaja itse paikalla, niin Jarkko, hei, miksi sä halusit jättää öljylämmityksen tämän ilovesilämpöpumpun rinnalle? No mitään purkaa toimivaa systeemiä pois, että aina on hyvä, että on useampi vaihtoehto, mistä valita, millä sitten lämmittää. Toi tietenkin on nyt pääasiassa toi ilmavesilämpö ja joo, tarpeen tullen ja vaatiessa niin sitten öljyä päälle. Kyllä. Onko tässä enemmän semmoinen juttu, että aina pystyy periaatteessa lämmittämään vähän alhaisimmin lämmityskustannuksia periaatteessa? No totta kai säästö, siinä on mielessä ollut koko ajan. Joo, kyllä. Mä ajattelin, että tämä on ollut tosi yleinen ratkaisu nimenomaan viimeisen vuoden aikana, että tosi paljon on asennettu ilovesilämpöpumppuja nimenomaan nykyisen vanhan lämmitysjärjestelmän rinnalle, että on aina se varavaihtoehto olemassa, ettei aina tarvitsisi mennä suoraan sähkövastukselle, niin tämähän on ihan loistava systeemi. Ja ihan pikainen vielä kommentti tähän, kun olet katsonut tätä meidän tekemää hommaa, että miten se meni alkulupaaksi loppuun saakka, niin mitä mieltä otti itse suorituksesta? Täytyy sanoa kyllä, että hienosti tehty hommat ja on tyytyväinen sekä myyjään että asentaja. Ei, ihan oikeasti kiva kuulla, että onhan tämä miellyttää omakin silmää tämä asennus, että kelpaa katsella ja esitellä myöskin muillekin. Mutta nyt jäädään seuraa, miten tämä pumppu lähtee toimii täällä ja pistetään tätä Jarkon luot sitten vaikka päivitystä myöhemmin, kun ollaan talvipakkasilla tai viimeistään vuoden päästä, että katsotaan, että paljon tässä kodissa oikein rahaa säästettiinkään lämmityskuluissa. Hei, kiva kun katsoit videon tänne saakka, palataan kuule taas seuraavan videon parissa. Se on moro!